menemme. Hold on, boy. Nyt on kulkaa kevättä rinnoissa. On sitä riskisti, juu. Me lähimme tämän soikkia kanssa nyt tuonne etelhän nais. Menemme nimittäin sotaan kylään vähän tanssimaan ja tässä meillä on tätä. Ja tätä laitamme joka rakoseni, ettei haise paska. Niin juuri teemme ja otamme vinkerparilliset rohkaisuksi. Niin. Ja tässä on kukkakimppu ja tämä kun laitetaan patjan alle, niin silloin alkaa niin sanotusti naaman lyky. Minä ostin sähköhammasharja ja harjasin toisenkin hampaan. Haistan paikka. No tuo kun polkaset kottaraisen päällä, niin varmasti kaatuu. I'm bad! I'm bad! I'm very, very...